Joo, mä päätin nyt tehdä tällaisen asuvideon, koska siitä tuli nyt niin paljon toivottua. Tai sitä on toivottu itse asiassa varmaan monta kuukauttakin jo. Mutta mä en oo oikein halunnut tehdä tällaista, koska itseä ei kiinnosta katsoa tällaisia videoita. Mutta kun niin moni nyt on niin toivonut, niin mä päätin kuitenkin toteuttaa. Eli siis mä nyt kerron viikon ajan tälle videolle, että mitä mulla on päällä. Ja tänään on siis maanantai, niin on hyvä aloittaa. Eli mulla on siis tänään tällainen, ottakas kun tarkennan, kaulakoru. Ja sitä tarkennus on aina tällainen. Eli tällainen, mitä on nostettu glitteristä keväällä. Samoin tää paita on nostettu keväällä, mutta se on Onlysta. Ja tää neule, tää musta neule on nostettu kirpparilta parilla eurolla. Joskus ajat sitten. Mutta tää on vissi alkuperäisesti H&M:stä. Ja sitten tää alla oleva toppi. Se nyt on vissi kans H&M:stä. En tiedä, kun siitäkin on tosi kauan. Ja nää on Onlysta nää mun farkut. Tällaiset, missä on vetoketjut. Nääkin on ollut mulla keväästä. Mä ostin silloin vissiin ihan kaikki samaan aikaan. En ole ihan varma, mutta onpas huonosti nää vetoketjut. Mut niin tollaset housut ja sukat on tollaset siniset, mutta en mä yleensä kato mitkä sukat mä laitan, koska mun pitää täällä koulussa kenkiä, niin sille ei oo pahemmin väliä, kun ei näy. Tällainen on mun tämän päivän asu, eli tää valkoinen neule tai tällainen villapaita vai miksikä tätä voi sanoa, niin on tuolta Seppälästä. Ja nää housut on kinatrikoista. Ja tässä ei ole nyt siis, mulla ei ole mitään korujakaan tänään, joten tää oli nyt tällainen yksinkertainen asu. Joo, eli tää mun keskiviikon asu, niin on tällainen, että mulla on tää farkkutakki. Ja tää on ostettu H&M:stä. Ja tää alla oleva paita, niin mä en ole ihan varma siitä kaupasta, mistä tää on ostettu. Mutta mä ostin tän Helsingistä, ja mun mielestä se on se, missä myyä niitä farkkuja, että joku jeans. Voiko se olla sellainen? Mä en muista yhtään sen kaupan nimeä, mutta siinä Helsingissä, siinä foorumissa, Kampissa se oli. Niin sieltä on siis ostanut tämän. Ja tää koru on, tää on kamalaa. Noin. Siinä lukee Iina. Sitä ei oikein näy hyvin, mutta siinä lukee Iina ja mä sain sen mun rippilahjaksi. Ja mulla on nämä samat farkut kuin eilen, niin niitä ei tarvitse varmaan näyttää. Tää torstain asu on nyt tällainen kanssa tosi yksinkertainen. Kun nyt on niin kylmiä ilmoja, niin mä tykkään käyttää sellaisia villapaitoja tai tällaisia. Niin ne on hyvin yksinkertaisia, koska niiden kanssa ei oikein sovi mikään muukaan. Tai siis niinku esimerkiksi tämä koru ei välttämättä ehkä sovittankaan hyvin, mutta mä laitan sen silti tänään. Ja siis toi koru on ostettu Kupuksesta. Mä ostin sen joskus vuosi tai kaksi sitten. Ja mä oon tykännyt tosta. Toi on niin kivan iso risti. Ja sitten toi paita itse on ostettu Kinatrikoista. Sori muuten toi sotkunen tausta tuolla. Toi mun sohva on aina tollanen. Mut näin. Ja nää housut, mulla ei ole vielä sukkia, on ostettu sillä Onlysta, niin kuin mulla on nämä samat maanantaina. Että tämä on mun tämän päivän asu. Ja mä en tiedä, että pitäisikö näissä näyttää näitä korviksia, koska mulla on joka päivä siis ollut nämä korvikset. Mä tykkään käyttää näitä helmikorviksia. Joo, eli tämän perjantain asu on nyt tällainen taas tosi yksinkertainen ja mulla ei nyt yhtään mitään korua, paitsi tietysti nämä korvakorut. Ja tää paita on ostettu siis Kinatrikoista joskus kesällä. Ja nämä housut on taas Onlyn nämä housut, nämä mustat. Nämä on niinku nämä mun lempihousut tai nämä, koska ne on niinku helpot sujauttaa ja tälleen, mutta nämä on kyllä vähän löysät mulle. Että pitäisi ostaa sellaisia vähän kireämpiä farkkuja. Mut näin. Niin mulla ei tosiaan niinku, mulla on nyt lauantai ja, tänään siis perjantai, niin mulla on huomenna se alueleiri, tai siis on jo tänään, mutta
niin että mulla ei siellä oikein sellaista asua, mitä laittaa, joten mulla on varmaan urheiluvaatteet, en mä tiedä kuvaanko mä sitä, koska niin, ne on ne trikoot ja urheilutoppi. Mut joo, katsotaan mitä teen. Ja sunnuntainakin niin on noin risti ja sitten tulee joku mekkotyyli. Mut joo. Joo, siinä kävi nyt silleen, että mä en kuvannut viikonloppuna video niin kuin näistä vaatteista, koska mulla ei ollut mitään normaaleita asusteita. Niin tänään on nyt maanantai, niin mä kuvaan nyt vielä maanantai ja tiistain nämä asut, niin sitten tulee sellainen viikko. Eli tänään mulla on tällainen, taas tällainen yllätys neule. Ja tää on ostettu Helsingistä, mun mielestä JC:stä. Voiko se olla? Joku se, kuitenkin sellainen siinä, missä myytiin farkkuja, mitä on sieltä kaupasta. Ja kauppakeskuksesta. Ja sit mulla on nää korut. Noin. Ja nää nyt on varmaan jostain H&M:stä ostettu joskus ajat sitten. Ja mun farkut on kans Helsingissä silloin. Ja nää on Onlysta. Huomaa, että mitkä on mun lempikaupat. Mut niin. Sori, mun peilit jo ihan likainen. Mulla on niin sattunut huoneen. Tää tehdään nyt siivousta, niin siksi on noin tollaset. Mut niin. Eli tällaiset on mun farkut siis nyt. Tän päivän asu näyttää nyt tältä. Eli farkut ja tällainen paita, jonka mä ostin kesällä. Ja mulla on tällainen koru. Se on ostettu Glitteristä. Ja en muista paljon maksu. Sitten toi nominationi. Joo, tää on tosi vaikea tarkentaa tähän. Mut nomination ihan perus. Siinä ei ole mitään noita paloja vielä. Enkä mä tiedä hankinko mä, koska musta on ihan kiva näinkin. Sitten tossa on tollanen, mikä toi on? Helmi. Tai tollanen. Hyvä tarkennus silleen. Mut joo. Ja sitten tää paita on ostettu siis, mä en muista sen kaupan nimeä enää, mut jostain netistä. Ja toi vyö mä ostin joskus monta vuotta sitten, kun se tuli siis ton yhden paidan mukana. Jota mä en ole nyt kyllä käyttänyt sitä paitaa, mutta mä tykkään tosta vyöstä. Ei se kuulu siis tän paidankaan, kuuluu ihan eri vyö, mutta musta on kans kiva, niin mä laitan nyt ton. Ja nämä farkut on ne, mitkä on kyllä esiintynytkin jo, eli ne on Gina-trikoista. Eli tässä on tää mun viikon nämä asusteet ja ulkovaatteet mä en kuvannut, koska ne on aina samat. Eli mulla on sellainen toppatakki, ei siis toppatakki kuin talvitakki. Ja ei mulla sit muuta, sellaiset kengät ja näin. Niin mä en ajatellut niitä kuvata, kun mä oon siellä vähän tylsä näissä pukeutumisjutuissa, ulkopukeutumisissa etenkin. Mut näin. Niin toivottavasti tykkäsit, mutta tästä tulee ehkä tähän vähän tällainen suutastu tai tällainen, kun mä kuvasin peilin kautta ja näin, kun olisi ehkä kannattaa laittaa kameran jalkaa se kamera ja sille kuvata, mut kai nyt tästäkin näki jotenkin. Joo.